Mikäli vastassasi olisi ylivoimainen vihollinen, joka tietäisit haluavan surmata sinut, kuinka toimisit? Piiloutuisitko niin hyvin kuin ikinä pystyt, vai pukisitko päällesi räikeän väriset vaatteet ja yrittäisit kiinnittää vihollisen huomion itseesi? Älytön kysymys, koska vastaus on itsestään selvä. Vai onko? Sama probleema sai Darwinin reilut 150 vuotta sitten lähes kyseenalaistamaan koko luonnonvalinnan teorian. Miksi jotkut perhosentoukat, jotka ovat lintujen mieliruokaa, eivät piiloudu, vaan ovat huomiota herättävän räikeän värisiä? Miten luonnonvalinta on voinut tuottaa ominaisuuksia, jotka selkeästi vaarantavat yksilön olemassaolon ja lisääntymisen? Tänä päivänä tiedämme, että kyse on perhosten puolustusstrategiasta. Monet perhosentoukat ja lukuisat muutkin hyönteiset ovat kemiallisesti puolustautuneita ja ne varoittavat petoja kirkkailla väreillä, että hyökkäyksestä seuraa rangaistus. Toukka maistuu pahalta tai se voi olla jopa myrkyllinen. Varoitussignaali voi liittyä myös johonkin muuhun epämieluisaan ominaisuuteen. Salis voi olla esimerkiksi vaikea saada kiinni tai siinä voi olla piikkejä tai karvoja, jotka tekevät saaliin käsittelyn ja syömisen hankalaksi. Saaliin strategia perustuu pedon opettamiseen ja oppimiseen. Yrityksen ja erehdyksen kautta peto oppii yhdistämään epämieluisan ominaisuuden varoitusväriin ja jättää saaliin rauhaan. Ilmiötä kutsutaan aposematismiksi. Eläinten värit tarjoavat minulle ja tutkimusryhmälleni mahdollisuuden tutkia, miten eliöt sopeutuvat ympäristöönsä. Värien merkitys liittyy moniin elintärkeisiin fysiologisiin prosesseihin, kuten lämmönsäätelyyn ja immuniteettiin. Värit ovat tärkeitä myös eläinten kommunikoidessa muiden lajien ja omien lajikumppanien kanssa. Olen tutkinut erityisesti perhosten puolustusstrategioita ja niiden hyötyjä ja kustannuksia. Mallilajini täpläsiilikäs on koko pohjoiselle pallonpuoliskolle levinnyt kemiallisesti puolustautuva perhonen, jonka erityispiirre on sen värimuodot. Tämä monimuotoisuus on kaikkien teorioiden vastaista, sillä signaloinnissa yksiselitteisyys pitäisi olla valttia niin ihmisten kuin eläinten maailmassa. Miettikää, mikäli liikennevaloissa punainen jossain risteyksissä tarkoittaisikin pysähdy ja toisissa risteyksissä mene. Se ei taatusti lisäisi liikenneturvallisuutta. Samoin erilaiset signaalit häiritsevät pedon oppimista ja tämä on huono asia niin perhosille kuin linnuille. Perhonen on vaarassa menettää henkensä ja saalistaja voi sairastua tai jopa kuolla, mikäli puolustuskemikaalit ovat riittävän voimakkaita. Mikä siis selittää perhosten ja lintujen kommunikoinnin epäloogisuuden? Luonnonvalinnanhan pitäisi olla erittäin tehokas karsimaan huonot vaihtoehdot pois. Täpläsiirikkäiden värityksen monimuotoisuus liittyy sekä värityksen muihin funktioihin että vuorovaikutusten monimuotoisuuteen. Nimittäin väritys on tärkeää myös perhosen lämmönsäätelylle. Kylminä kesinä tummat värimuodot saavat valintaedun, vaikka petoja vastaan kirkkaat värit olisivatkin parempi vaihtoehto. Pohjoisessa perhostet ovat tyypillisesti tummempia kuin etelässä. Nyt ilmaston muuttuessa lämpimämmäksi voimme ennustaa tumman melaniinipigmentin väistyvän ja valkoisen feomelaniinin yleistyvän. Mutta ekologiassa harvoin mikään on aivan suoraviivaista, koska sekä abioottiset että biologiset vuorovaikutukset samanaikaisesti vaikuttavat yksilöiden ominaisuuksiin, niin myös signalointiin. Esimerkiksi lintuyhteisössä on vaihtelua, miten ne näkevät tai prosessoivat värejä. Tutkimuksemme mukaan tiaiset pelkäävät klassista keltamustaa varoitusväriä, mutta esimerkiksi rautiaiset ja kirjosievot hyökkäävät niihin melko hanakasti. Tällaisille lajeille varoitusvärin merkitys voi muuttua houkutusväriksi ja valintapaine kääntyykin keltaista vastaan. Koska lintuyhteisön rakenne täällä pohjoisessa vaihtelee eri aikoina ja eri paikoissa, se mahdollistaa kummankin värimuodon säilymisen populaatiossa. Vaihtelevat valintapaineet
on merkittävä ekologinen mekanismi, joka pitää yllä geneettistä monimuotoisuutta. Monimuotoisuus siis luo lisää monimuotoisuutta. Lajien suosimat elinympäristöt poikkeavat toisistaan ja signaalin teho riippuu sekä viestin vastaanottajasta että ympäristöstä. Varsinkin valoympäristö on tärkeä. Hämärissä tai puiden katveessa varoitusvärit eivät ole niin tehokkaita kuin auringonpaisteessa. Signaloinnin tehokkuuteen eli siihen, miten viesti menee perille, vaikuttaa sekä signaloijan ominaisuudet, esimerkiksi yksilön fysiologinen tila, ikä tai genotyyppi, että signaalin vastaanottajan herkkyys ottaa signaali vastaan. Ja sitten vielä se ympäristö, missä toimitaan. Myös me ihmiset näemme ja koemme värit eri lailla, esimerkiksi vuodenajasta riippuen. Pystymme erottamaan paremmin vihreän värisävyjä kesällä verrattuna, jos testit tehdään keskellä talvea. Nyt, jos testaamme esimerkiksi oppimista vain tietyllä lajilla tai vain tietyssä ympäristössä, voimme saada melko kapean käsityksen signaloinnin monimuotoisuudesta. Tämän vuoksi on tärkeää, että tutkimme signaaleita erilaisissa ympäristöissä ja otamme huomioon muuntelun myös signaalien vastaanottajissa. Varoitussignaaleja myös matkitaan. Kuten ihmistenkin maailmassa, hyvää brändiä aletaan nopeasti matkia. Kun vaaraton eläin matkii vaarallista, puhutaan Batesian mimikriasta, samannimisen englantilaisen luonnontieteilijän mukaan, joka kuvasi ilmiön jo vuonna 1860. Yksi tunnetuin esimerkki on ampiaiset ja niitä matkivat kukkakärpäset. Ampiaisen mustakeltaisen värityksen tunnistavat kaikki, ja monilla meistä on ikäviä kokemuksia siitä, miksi ampiaisia kannattaa varoa. Kivulias pisto on rangaistus siitä, jos eläintä menee häiritsemään. Joka kesä ampiaisista liikkuu vähemmän mairittelevia meemejä sosiaalisessa mediassa, ja niitä kutsutaan hyvinkin ilkeästi ja vertaillaan kaikkien rakastamiin rauhallisiin ja tärkeää työtä tekeviin mehiläisiin. Ampiaiset ovat toki vähemmän merkittäviä pölyttäjinä kuin mehiläiset, mutta eivät suinkaan merkityksettömiä. Mutta niiden todellinen merkityksellisyys paljastuu, kun tutkimme koko mimikriarengasta ja sen ekologista merkitystä. Populaatio ei yleensä kestä liikaa matkijoita yhtä mallia kohden. Nimittäin, mikäli harmittomia matkijoita on paljon suhteessa myrkylliseen malliin, peto tajuaa hyvin pian, ettei signaali ole rehellinen. Sekä malli että matkija tuolloin kärsivät. Mutta mikäli malli on hyvin pelottava, kuten ampiainen, se voi pitää yllä suurempaa matkijayhteisöä. Aivan viimeaikaiset tutkimuksemme kuminapeltojen pölyttäjäyhteisöissä osoitti, että ampiaisilla on erittäin tärkeä merkitys pölyttäjäyhteisön monimuotoisuudelle. Pelloilla, joissa on ampiaisia, on runsaammat ja lajirikkaammat kukkakärpäsyhteisöt, jotka ovat erittäin tärkeitä pölyttäjiä. Ampiaisilla on siis suuri merkitys pölyttäjäyhteisöön ja sitä kautta pölytyksen onnistumiseen. Tutkimusesimerkit, jotka kerroin, kuuluvat ekologian tieteenalaan. Ekologia ei ole mielipide siitä, minkälaista pesuainetta ostamme tai liikenneratkaisuja kaupungin tulisi tehdä. Ekologia on eksakti tiede, joka tutkii lajien välisiä vuorovaikutuksia ja eliöiden vuorovaikutuksia elottavan ympäristön kanssa. Vaikka ekologiset ilmiöt ovat usein hyvin monimutkaisia, ekologisessa tutkimuksessa voidaan asettaa hypoteeseja ja ennusteita, joita voidaan testata laboratorioissa ja luonnonpopulaatioissa. Tutkimme eläinten värien avulla, kuinka lajien väliset vuorovaikutukset sekä ympäristön vaihtelevuus ylläpitävät muuntelua populaatioissa. Ympäristöjen häviäminen ja muuttuminen ihmisen toimesta homogeenisemmaksi vaikuttaa suoraan niin kasvien, hyönteisten että selkärankaisten populaatiokokoihin, useimmiten negatiivisesti. Mutta ne muuttavat myös yhteisön geneettistä ja fenotyyppistä rakennetta häviävien vuorovaikutusten kautta. On hyvin vahvaa näyttöä siitä, että vähemmän monimuotoiset yhteisöt ja populaatiot ovat alttiimpia häiriöille
ja häviämään, kuin taas monimuotoiset yhteisöt ja populaatiot ovat resilientimpiä muutoksille. Tämä ei ole mielipide, vaan lukuisten ekologisten tutkimusten tulos. Tämän pitäisi antaa hyvin yksiselitteinen viesti, varsinkin päättäjille, mutta myös metsänomistajille, kotipuutarhureille ja meille kaikille. Säästämällä ja luomalla monimuotoisia elinympäristöjä voimme vaikuttaa merkittävästi elonkirjon säilymiseen.